Hetske kiima on pakpäjä jäljät kuis kauhu keskiviikon. Home sweet home. Me jätiin viimeksi tänne tämän hurmaavan otuksen kanssa tänne leikkimään hippaa. Oikeastaan kuurupiiloa. Tästä tulee maailman pikakiitoisin tekeminen temppu. Oh my god, se oli pikakiitotemppu. Älä minun hengittää, otus. Oh my god! Miten? Mä olin hyllyn takana! Näin! No niin! Sehän meni simppelisti. Ja sit meidän pitää vaan juosta tonne ovelle. Tähän on ihan easy biisi. Kakiainen! Meidän matkamme jatkuu tänne ja sinun matkasi jatkuu jonnekin ihan muualle. Okei. Okay. Tää ei oo kiva. Kuka ei uskonut, että sä teet noin ilkeesti? Okei, nyt sä tulet sieltä yläpuolelta. Tää ei oo yhtään kiva juttu. Hello, mä en kaipaa sua sieltä ylhäältä. Mä haluaisin vaan niin kuin jatkaa matkaa suoraan eteenpäin. Älä. Mä näin sun käden, sä yritit äsken huitasta mua päähän. Lopeta. Hello, nainen! Save me! Aukea ovi. Aukea ovi, avaa ovi. Aukea ovi. Joo. Aukea ovi. Sehän onkin suomea. Eli, ahaa, ruoan tarjoaminen on ainut niinku oikea way. Eli se on niinku oikea tapa rauhoittaa toi vaelteleva preetta. Eli nyt me ruvetaan nuoleskelemaan tuota preettaa. Me tehdään siihen vissiin ateria. Hello lady! Eikö preetta oo täällä? Oh, mitä tapahtuu? Mä seuraan sua! Lentäisikö se meidän naisen vai mitä tapahtuu? Preetta, älä katso tänne. Ole vain. Se näki mut. Joo, tulitikut. Sitten meidän pitäisi jotenkin mennä pöydän alta pöydän alle, kenties. Eli tonne pöydällekö meidän pitää päästä? Preta, Älä vain yritä koskea mihinkään, missä mä oon. Oh my god, älä vain! Stop it! Siinä on joku lappu, mut kun mä en voi tutkia sitä lappua, koska toi Preta tutkii mua. Oh my god, toi on niin pelottavaa, kun se tekee noita ääniä yhtäkkiä. Ja nyt mennään tänne, koska meidän matkamme on tosiaankin tonne huoneeseen. Mä näen, että sun silmä kattoo suoraan tähän. Mä ennän tän pöydän alle. Sitten katsoa, minne pääsi katsoo. Oh my god. Se näki mut! Sä et näe mua enää, mä oon pöydän alla. Sinä et voi arvata mitään, koska olen hyllyn takana. Kaapin takana. Minkä suuntaan se... Oh my, se kattoo melkein tänne päin. No niin, me ollaan nyt täällä käytävällä. Eli täältä pitäisi varmaan löytää jotain jelppiä tohon pöydälle. Tyli vähän alkomahoolia. Ei, Preta ei nähtävästi tykkää alkomahoolista. Siis nää on lukos. Oikeesti. Mikäs täällä? Täälläkin on jotain. Eli mun pitää ilmeisesti löytää joku avain. Täällä on avain itse asiassa. Hou. Nice. Ei nyt sitten takaisin tänne. Sä et nähnyt mitään tai kuulu mitään. Älä tuijota tänne. Tuhma Preetta. Ei nämä auki. Saadaanko me tämä? Okei, me saadaan tää auki. Mikä työ. Mikä siellä on? Mysterious protograffi. Okei. Voiko tätä pyörittää? Voi. Jotain turhaa. Pitäisikö me oikeesti löytää toinenkin avain? Oh my god, meidän pitää löytää toinenkin avain. Me saatiin niinku vaan roskaa tolla avaimella. Eli tuolla, mä veikkaisin, että tuolla avain. Sä et näe ketään tai mitään, mä otin avaimen. Okei, mä otin avaimen. No, mitä muutakaan mä otin täältä. Preetta, tämä on sukat ahdistavaa. Mä oon semmoinen olo, että mun pitäisi vältellä jotain, mitä ne on, niitä kameroita, niitä
Ne ei ole varaskameroita, ne on noita turvakameroita. Tulee semmonen olo, että se olisi joku kaupan turvakamera. No täällä on nyt tää tikku. Mitä muuta mä tarvin kuin tikun? Mähän tarttin jotain, se oli... Älä nyt riehu siellä. Mulla ei ole sitä ruokaa vielä ollenkaan. Mistä mä sen ruoan saan? Mitä se nyt tekee siellä? What? Mitä mä nyt täältä... Tää se täältä pois. Se riehu oikein totaalisesti. Niin mä otan vissiin nämä pois. Vai? Siis pitäis mulla löytää tohonkin joku sorkkarauta tästä huoneesta. Mikäs tämä? Jaha, ruuvimeisseli! Yhtäkkiä ilmestyi kuin tyhjästä, se ei äsken ollut tuossa. Yhtäkkiä, oh, tässä on ruuvimeisseli. Ota. Joo, siinä on ruuvimeisseli yhtäkkiä. Joo. Me päästään tästä tänne. Sitten meidän pitäisi löytää ruokaa. Ruokaa tälle Pretalle. Preta, mitä saisi olla tänään ruokana? Mitä sä syöt yleensä? Syöksä niinku... syöksä kalaa, kanaa, lihaa, possua, nautaa? Sä et nää mua. Hanhea, ankkaa. Tuolla on vissiin ruokaa. Pystyks mä olen tuolla takana piilossa vai nääks mut tästä läpi? Onks tää suoja vai nääks mut tästä? Okei, me löydettiin joku leivosta, joku vastaava. Tämä on sinun palvomispöytä siellä. Älä katso tänne päin. Tämä on yllätys. Sulla on synttärit tänään, joten sulla ei ole mitään oikeutta katsoa tänne päin. Okei, ole hyvä Britta. Siinä on sulle ruokaa. Aha. Entä nyt? Mitä sä voit syödä niin pienellä suulla? Kerro mulle. Sä syöt siinä, seisot seinän läpi, okei? Sä söit? Nyt sä lähet. Aha. Okei, eli siinä oli Britta. Me annettiin sen ruokaa, siitä tuli happy ja me jatketaan matkaa. Miksi tää näyttää siltä, että mun pitäisi vieläkin leikkiä sen kanssa? Mitäs täällä? Okei, se on tapahtunut joku onnettomuus. Tää näyttää taas Britta-alueelta. No se meni jonnekin kauas susta, valitettavasti. Aha, se on täällä. Kiva. Jane is here. Find her. Eli se nainen on täällä ja me pitää löytää se. Miksi se pakoilee meitä? Nainen, mä taidan nähdä sut ehkä. Et se ollutkaan se, soit joku penkki. What is this? Todella pelottavan näköinen patsas. I don't like it, hyi. Nainen! Where are you, woman? Where are you? Mikäs täällä on tällä joku lippulapu? What is it? Why are you like this? Okei, tää on joku meidän lappu. Siellä ei oo ketään, eli mä näen painajaisia. Onks nää kaikki vaan unta, mitä tapahtuu mun pään sisällä? Jane, sulla on mulle vähän selitettävää. Se iso hirviö ei kiusaa meitä enää, joten sulla ei tarvitse pakoilla mua tai mitään. Okei, peli sanoi, että sä oot täällä, mutta sä et oikeesti oo täällä. Mä turhaan etin joka kolon. Me päästään takaisin tänne kotiin, näemmä. No mennään takaisin kotiin. Me ei löydetty Janea, mutta whatever. Eiköhän sitä löydy sitten seuraavasta paikasta ehkä. Ehkä ei. Maybe not. Okei, mitäs tää meidän kotona on nyt tapahtunut? Onks tää meidän koti? Kyllä on räsää sen näkönen. Jane, missä olet? Halloja! Nainen, missä olet? Miksi tämän meidän koti on tän näköinen? Onks mä riehunut täällä vai sinä? Ei oo viestejä tai mitään. Jane, where are you girl? Girly goo, kuka täällä on riehunut? Sano suoraan, jos olen minä, niin minä lopetan sen. Okei, mikä toi ääni oli? Jossain kuului joku kauhea... kolahdus. Ihan kuin joku tappelis ylhäällä. No mennään tsiikaamaan, mikä toi ällöttävä ääni oli. Ja toivotaan, että ei meidän kotona nyt ole jotakin hirviöitä. Tää koti oli niin mukavan rauhallisen näköinen, että on yhtäkkiä niin kuin näiden hirviöimen omaava. Mä en kaipaa sit pitää hirviöitä mun naamalla, kun mä kävelen portaita. Tää on niin oikeesti joku niin kuin kaivannut koko paikan läpi kotasi, niin kuin se olisi tullut ryöstämään tänne.
Hallo, jaa, onko kuka kotona? Mulle sanottiin, että Sein on täällä. Missä olet? Näinen! Where are you? Täällä on meidän makkari, täällä ei ole mitään ihmeellistä. Mitä täältä kuuluu lasten ääntä? Meillä ei ole lapsia, joten kuka tuo lapsi on? Lapsen ääntä kuuluu, mutta lasta meillä ei ole. Creepy-deepy. Okei, täällä menee joku jalkapallo omia aikojaan. Huhhuh. Mä en nyt vaan tiedä, pitäis mun koskea siihen jalkapalloon kenties. Onks täällä nyt jotain, mitä mä en oo huomioinu? Let's see. Okei, okay, I don't know. Okei, okay, mikä se oli? Mä en oikein dikkandeera siitä, että mä oon täällä huoneessa yhtäkkiä joku laittaa oven kiinni. Oh my. Mä haluan pois täältä. Mä saan tää oven auki. Okei. Okay. Hei, täällä on jotain. What is this? Eli tää lukee jostain taulusta, joka tippui ja tippui ja tippui, vaikka se nainen nosti sen ylös. Ja se puhui jostain luck, onnesta. Eli onks ne kirottu tai jotain? Onks se mies kirottu? Pelottavaa. Mikähän taulu se on? Pitäis mun etsiä se taulu jostain vai? Eli alakerran taulu, missä on tämä nainen ja Timmy Boy niin sanotusti. No taulu, here I come, jos mä nyt löydän jonkun taulun täältä. No tässä on taulu, missä Timin eli metsin naama on suttua ja naisen naama ei ole suttua. Täällä on paljon kuvia metsistä, jossa naama on suttua. Eikö se ole yhtään epäilytä, kun sun naamas on suttua? Miksi et puhu siitä mitään? Okei, täällä kuuluu oven avausääniä. Mä en tykkää siitä, että mä kävelen täällä yhtäkkiä joku availee ovia sitä mukaan. Onks tää se taulu, joka tipahteli? Tää taitaa olla se taulu, joka tipahteli. Toi näyttää siltä, että siinä on jotain sumua, mikä välkehtii. Jotain hyvin pirullista sumua. Okei, toi taulu ei tykkää olla täällä, koska metsissä on jotain vikaa. No niin, mun pitäisi löytää joku asia, joka täällä aukes, kun mä täällä nyt pyörin. Jossain aukes ovi. Varmaan se pukuhuone täällä näiden huoneessa. Kyllä vain, eikö se olikin vessa. Hello! Täällä on kiva. Oh my god. Mä en tykkää, kun puhelin soi kesken kaiken. Missä puhelin soi? Alakerras, yläkerras, alakerras. Okei, okay, alakerras, yläkerras, alakerras. Tää mies ei oikein suostu juoksemaan täällä. Onko se joku sääntö, että kotona ei juosta? Hallo, hallo? Mä en tilannut pizzaa. En mä tilannut enookaan. Enkä enoa. Minun nyt pitää mennä. Se puhui jostain enosta, tai mä kuulin la eno. Jotain. Okei, jos aukes ovi. Huh. Tää ovi aukes nytte. Hello! Täällä on työhuone, metsin työhuone. Kuka täällä on riehunut näin traagisesti? Täällä on joku läpylipu jälleen kerran. Eli toisaalta tää nainen on mustasukkaan siitä, kun se miehen kaikki aika menee siellä töissä, kun se on niin korkealla tasolla ja... Okei, okay, joku tiputtaa tää kirjoja, mut niin. Korkealla tasolla ja silleen. Ja sitten se on ite vähän silleen, että no kyllä mäkin pääsen korkealle tasolle ja mi. Noniin, saataisinko me se Janein ovi auki? Siellä ei ole mitään viestejä, täällä ei ole mitään. No nyt mennään varmaan ylös, kenties. Joku avasi oven, olikohan se? Se on varmaan ylhäällä, koska se on aina toi, mikä on kiinni. Jane, are you home? Täällä näin on ovi auki. Oh. Hello! Mitä, mikä on? Tim. Mikä on? It's in the corner! Joo? Jane, siellä ei oo mitään! Täällä on verta! Hyi! Nainen, siellä ei ole mitään, mutta täällä on verta. Täällä on ketsuppia.
Eli toi nainen vissiin rupesi sekoamaan pikkuhiljaa tai jotain, mä veikkaisisin. Mä en vaan tykkää siitä, että... Aa, se oikin kasvi. Mä en tykkää siitä, että täällä on verta. Verta meidän kotona. Oh my god, meitsi säikähti. Oh my god, meitsi säikähti totaalisesti. Joo. Täällä menee... Oh my god. Kivaa. Oikein onnellinen lapsen äänestä on tämmönen veri palju. Oh, kiva katto. Oh, kuka laittaa näitä ovia kiinni? Come on, mä en halua olla täällä. Eli mikäs tämä on? Tää tulee joku hirviö vai pitäis mun mennä tuohon seisomaan vai? Nami. Mä seison siinä ja uppoan sinne. Me ei menty siihen mukavaan komeroon, me mentiin jonnekin verillä takia ja upottiin sen. Meinaaks tää sitä, että se kauhea nainen taas tulee, se joka tulee seinistä läpi ja lattioista läpi ja hyvä ettei katosta läpi, että se tulee nyt seuraavana vai? Okei, tää näyttäis vähän niinku siltä, että se tulee seuraavana ja me tiputtiin vissiin tuolta just alas. Okidoki, fine Jane! No se on helpommin sanottu kuin tehty. Tää nyt taas siltä, että täällä olisi joku pitkäkäsinen hyökkäämässä mun kimppuun. Jane, it you! Where you? Tää näyttää epäilyttävältä paikkaa. Onks myös sun pään sisällä painajaisissa vai? Jossain juoksee joku, mä en tykkää. Kuka availee täällä ovia? Kuka ikinä näitä ovia täällä availee, niin... Oh, täällä on kaappi. Kaappi meinaa piiloon menemistä. Oh. Hello. Kaappi meinaa aina sitä, että mennään piiloon. Mua ahdistaa. Tää latas jotain. Hello, jos on joku orava tai joku vastaava. Onks ketään kotona? Jane! Sä oot nähtävästi kotona. Täällä on lisää näitä kaappeja. Oi kuinka mukavaa. Mä tykkään tosi paljon siitä, että täällä on näitä kaappeja, mihin pääsee piiloon. Koska se meinaa aina sitä, että täällä on joku hirviö, mitä voi mennä piiloon. No niin! Mä sanoin! Hirviö, jota voi mennä... Okei, mä en näe täältä mitään. Kiva kaappi! Mä en näe täältä kaapista mitään. Koska se on mennyt? No niin onkin. Tai tällään. Hello Jane! Mä oon täällä! Jane, wait! Miksi sä juokset mua pakoon? Sä oot tosi ärsyttävä nainen. Muakin ärsyttäis olla tollasenkaan naimisis. Älä kiroile kuitenkaan, mies. Se on erittäin ruma tapa kiroilla. Sinne se nainen juoksee. Me vaan tuijotetaan tää silleen. No tota joo. Tää Janein taka-ajo vois olla sitten seuraavan episodin juttu, koska... Mä en ole oikein ikinä tykännyt kauhupeleissä siitä, että joku juoksee sua pakoon ja sun pitää seurata sitä ja sit kaikkea tuohon kylmät värit, kun mä vaan ajattelenkin. Kun se kauhea puukkonainen on täällä taas. Mä tykkäsin enemmän siitä Brettasta. Se on vaan semmonen iso, rauhallinen kaveri yleensä. On se, minä tuijota minun yhdellä silmälläni täällä näin. Onko sillä niin pieni suu ja vaan yksi silmä, mutta... Joo, se oli paljon kivempi, ei ollut mitään pakokauhua, että joku samankokoinen kuin minä seuraa mua täällä, mutta no, nyt päästään tosi toimiin, eli kunnon kauhuun. Bretta ei ollut kauhua, tämä kaveri on kauhua, tämä on totaalista kauhua. Mutta toivottavasti kuitenkin tykkäsitte tästä kauhukeskiviikon kauhufeli-videosta. Muistakaa se matematematematinapulaa, niin mä näen kuinka moni uskasi katsoa tämän, kuinka moni tykkäsi tästä. Ja kertokaa myös kommenteissa, kuinka moni katsoi tämän kokonaan. Ja jos haluat uusi kanavalla, muistakaa painaa sitä tilausnäpylää. Ja me nähdään taas ensi videolla episodissa, jos täältä erää. Moikka!